En minä osaa sanakirjaan populismia määritellä. En. Suksikoot vittuun populismia. Vaalien alla luvata ja muutosta. Mitä muutosta? Mihin päin? Eihän, siis kellä täällä on muilla huonosti kuin mulla? En minä tiedä, mitä ne on kukakin vaalien alla luvannut. Onko ne, eikö ne puhunut jostakin, mitä perkelee uudistuksia, näitä sotuja, hetuja, etu, helvetti, koko sotut, saatana, niin perkele, työläisillekö lisää palakkaa, niiltä pitäisi ottaa jo nytkin tonni pois ja antaa pienyrittäjille per kuukausi, saatana. Keimät pienyrittäjät tarttis renkejä, vaan niitä ei saa, kun ei vihti lähteä, saatana. On niin hyvää vötkistellä ja joutiloja, niin ja jos työläinenkin saisi siitä palakan, mitä se tekee, niin olisi melko köyhiä, saatana. Kun mulla unohtui, mäkin olisin mennyt persujen ehokkaaksi, vaikka unohtui koko touhu sitten, kun liian myöhään, niin minä olisin sanonut, että minä en luppaa mitään. Että kun eihän ne pien luppauksia nekään, jotka jotakin luppaa, että niin äänestäkää minua. Niin. Mutta mulla tosiaan unhoittui koko asia, saatana. Vaan. Kyllä minä olen ajatellut, että minä olen joko yksin väärässä, tai että ei ole ketään muuta järki-ihmistä kuin minä. Tässäkään perkeleen maassa. Eläkä Osmo syö sitä omaa paskaa siellä. Os, ei kun sulo. Elä syö kakkoa. Veteli oma kakkasana. Elä perkele.